Myös Karjalan kansallinen kirjasto kutsuu tänään tilaisuuteen. Kello 5 illalla siellä alkaa Kalevalan tarinan kertojat ja runonlaulajat videoluento, joka on omistettu tunnetun runonlaulajan Arhipa Pertosen 250-vuotisjuhla vuodelle. Arhipa Pertonen on kuuluisa Vienan karjalainen runonlaulaja. Vuonna 1834 Lönnrot laulatti häntä ja on arvioitu, että Kalevalan Vienasta kerätyistä runoista peräti neljäsosa, noin 6000 Kalevalan mittaista säettä, olisi peräisin Arhipa Pertoselta. Hän lauloi jopa kolmanneksen Kalevalan runoista. Luennolla esitetään Pertosten suvun valokuvia, videoita ja äänitteitä. Luentoa kuuntelevat tutustuvat myös 1800-luvun lopun ja nykypäivämme Kalevalan kertojiin sekä näkevät suomalaisen valokuvaajan Into Konrad Inhan vuonna 1894 runokylistä otettuja valokuvia. Neuvosto Karjala-nimisen elokuvalehden alakohtaisia reportaaseja, Karjalan TV-yhtiön laatimia Kalevala-aiheisia dokumenttiohjelmia. Kävijät kuuntelevat myös Kalevala-epoksen runoja karjalan kielellä ja harvinaisia joikkuja. Tilaisuus alkaa Kansallisen kirjaston juhlasalissa iltaviideltä. Tervetuloa!